Lähettäisikö yhdessä jonnekin matkalle? Mä en kyllä voi, kun mulla on talous vähän tiukalla. Ai millä lailla? No se remonttilaina. Siinä on aika kova korko. Sun kannattaa heti kilpailuttaa lainaehdot Sorterilla ja maksaa kallis remppalaina pois, niin taloutesi pysyy hallinnassa. Ai missä? No Sorterilla. Se antaa asiakkailleen parhaan koron takuun. Nyt voit säästää lainakustannuksissa. Kilpailuta ja yhdistä lainat. Sorter.fi.